vähän johtaa kisaa tässä vaiheessa. Haruka Imai on kakkosena ja Kanadan Miriam Samson tässä vaiheessa kolmantena. Kun vuoro on lyhyt ohjelman jälkeinen nelonen Yhdysvaltain Alisa Gisney. Nyt nähdään sitten ainakin loistavaa musiikin tulkintaa ja esiintymistä. Kyllä, ja hänellä on kyllä luistelun liikekieli veressään. Kerrotaan, että hän aloitti taitoluisteluharrastuksen äitinsä sylissä, kun äiti aloitti taitoluisteluopinnot 1,5-vuotiaana. Siinä on ehtinyt sitten jo paljon tarttua matkaan. Alisalla on nyt ikää 23 vuotta. Ja kyllä se näkyy. Kyllä se näkyy. Tuo plastisuus ja kokonainen liike tuon liuun aikana. Kolmoisluuts kaksoistulppi, vahvaa teknistä osaamista jo heti alkuun. Ja sitten kolmois flippi tulppiin liittäen. Vahvasti luistelee Gisney. Ja kaikki kolme vaakavariaatiota tässä hypyllä lähdetyssä piruetissa. Hyppyyn voidaan siis mennä kaaren kautta, kiertyen tai hypäten. Hän keskittyi todella pitkään tuohon kolmoisrittiin, joka sitten oli hyvä. Toinen kolmois flippi ja sitten kaksois aksel. Kolmois tulppi jää todella matalaksi ja tuosta hän joutuu tuon yhden pisteen vähennyksen kaatumisesta ottamaan. Piruetti pyörii sitten sitäkin upeammin. Liikkuvuutta kyllä löytyy Alisa Gisneyltä. Henkeä salpaavan upea taivutuspiruetti kaikin variaatioin päättää tämän loistavan ohjelman. Voiko paremmin pyöriä? Oli todella tyylikäs Alisa Gisney Yhdysvallat, joka on uuden olympiadin alkaessa nyt kyllä ilman muuta ilmoittautumassa myös niiden näistä joukkoa, jotka taistelevat jatkossa arvokisamitaleista.
ennen tätä vuotta. Hän ei aivan sillä tasolla ole ollut. Viime kaudella ei selviytynyt lainkaan MM-kisoihin eikä olympiajäälle. Yhdysvaltain taso on kiven kova. Toissa vuonna 11 MM-kisoissa, mutta nyt uskaltaa kyllä, jos luistelun taso säilyy tällaisena, luvata parempaa. Tässä oli paljon hyvää. Yksi parhaita asioita hänen oman osaamisensa ja tekniikkansa lisäksi oli minusta tämä musiikin valinta. Tässä oli George Winstonin Selections from Winter and Spring, eli valikoituja paloja talvesta ja keväästä. Erittäin hyvä musiikki, jossa oikeastaan musiikki myötäili hänen liikettään sopivasti, tai oliko niin, että hänen liikekielensä säästi tätä musiikkia, kuinka vain, mutta yhdessä ne toimivat erittäin hyvin. Ja täytyy sanoa, että hän on kehittynyt ilmaisullisesti, hän on vahventunut siinä, hänellä on ote itsestään koko luistelun ajan, loistotekniikka, josta osoituksena tämä Lutz pyörii kauniisti, hän pyörii tuonne myötäpäivään vain osa luistelijoista kuin voisi sanoa vasenkätisyys, oikeakätisyys, tämä pyörimissuunta. Tässä oli kaikki. Pieni eleistä ilmaisua, ei tarvita suurta liikettä, mutta tuo aito ote siihen tekemiseen, sen näkee, sen huomaa, tuomarit sen huomaavat ja varmasti minäkin huomaan. Palkitsevat silloin. Kyllä, osa-alueet nousevat korkeiksi kyllä, tästä ohjelmasta. Kyllä, varmasti sinne 7 päälle lähelle 8 kenties nousevat osa-aluepisteet, eli nuo pisteet perusluistelutaidosta ja siirtymistä, koreografiasta, tulkinnasta ja niin edelleen. Oli herkkää ja kaunista, loistavaa luistelua kaikin tavoin. Ja sitä meille esitti siis Yhdysvaltain Alyssa Zisny. The scores please for Alyssa Zisny of the United Zisny. States of America. Korjataan vielä tuo nimen lausunta ihan paikallisen mukaan. Jätetään Zeta sieltä pois, eli Alyssa Zisny. The free program score, 116.2. Nämä ovat komeat pinnat. Hän kerää tässä huomattavasti enemmän kuin muut. Kerää omat ennätyspisteensä 7 pisteellä tässä vapaa-ohjelmassa. Ja myös kokonaispisteet ovat hänen uudet ennätyslukemansa. Ne kohenevat entiseen reilulla 4 pisteellä, joten Alyssa Zisny pisteisestä 72.37 tässä vaiheessa ylivoimaiseen johtoon. Mutta 3 naista on vielä jäljellä. Vai pitäisikö sanoa 2 naista ja 1 tyttö, jos nyt 16-vuotiaasta sopii tytötellä. Agnes Jawotski oli eilen perjantain yllättäjä ilman muuta, luisteli loistavasti. Uusi tuttavuus ja todella pirteä sellainen. Komeasti peräti 3. lyhytohjelman jälkeen. Nyt on mielenkiintoista nähdä, kuinka nuorella luistelijalla sitten eväät riittävät tähän 4-minuuttiseen vapaa-ohjelmaan. Hän on viime vuoden 2. junioreiden maailmanmestaruuskilpailusta ja hyvin vahva kilpailija.